Hyvää joulua. Terveisin Metsääks. Pakastin. Also known as Jeesus tarjoaa joululounaan. Aloitamme valitsemalla YouTubesta random uskovaisten videon. Tällä kertaa näköjään päätyi ilmestyskirjan Antikristus osa 5 Karitsansarvinen peto 3 Enkelin sanomakanavalta. Itse tykkään tehdä musiikkia siis näin, että painan vaikka tästä näin. Mikä on sitten tämä kolmas väärän uskonnon muoto, jota maasta nouseva peto edustaa? Teknisesti ottaen meillä olisi nyt 2 vaihtoehtoa. Islam tai protestanttisuus. Mutta tulemme selvästi